Kerro lahjoja, ei sitä viinaa. Rauhoitu, Randy. Tiedän mitä teen. Bubbles, miksi tuo muovi? Yritän korjata kattoni, se vuotaa. Mitä täällä on kaikkea tätä kamaa? Super Cats näyttelyn. Teen sen aina, tiedetään. Rick ja Julinovat. Se ei itse asiassa kuulu sinulle. Milloin sinulla on laskettu aika, Randy? Bubbles, kun ne sinun paskakaverisi palaavat takaisin tänne, sano heille suoraan. Olet saanut tänään virallisen tiedon. Tämä on täysi paskaryttelö. On virallisesti tuomittu. Asuntovaunualueen valvojien valtuuttamana julistan tämän vajan virallisesti purkukuntoiseksi. Mitä? Et voi, Lahey. Se on kaikki, mitä meillä on. Paskakello tikittää, Bobs. Sun, rottiesi ja sakki. Hullu juoppo paskiainen. Eikä. Mitä oikein sanoitkaan, Bubbles? En sanonut mitään. Eihän ne pasko sun päälle, Bubbles. Mitä sä oikein meinaat? Paskahaukkoja. Aivan valtavia ja likaisia paskahaukkoja. Ne tulevat, Bubbles. Ne lentävät matalalla. Ne syöksyvät alas, paskovat ihmisten päälle ja raahaavat heidät isoon paskapesään.